Loppuun saakka Kolikovskin ajaa laitaa rajusti ja nyt tulee ilman muuta sitten rangaistus. Nyt alkaa myöskin aika kova nokkapokka, koska siinä tulee Salmelalta sen verran raju taklaus, että siellä Kämätys on... Aleksandr Kolikovski loukkaa itsensä ja siitä saattaa tulla vähän isompikin rangaistus. 5 minuuttia 3 sekuntia pelattu ottelun kolmatta erää. Ja Anssi Salmela siis suomalaispelaajista. Katsotaan nyt sitten tuleeko komennus saman tien kentältä pois. Laitotaklaushan siinä tietysti on kysymyksessä, mutta mikä on tuomio? Kyllä Salmela kentältä lähtee pois, eli sinne hän menee ja se tietää silloin vitosta Salmelalle. 5+20 siitä täytyy tietenkin tulla, kun Salmela saman tien lähtee sinne ja siinä on Alex Kolikovski, joka tämän laitotaklauksen kohteena oli. Ja tämä tietenkään, kun sitä virtaa haetaan, niin tämä ei tietenkään sen virran hakemisen tarkoitus ole missään tapauksessa.